No niin, morjesta taas. Jatketaan kuormaajia eteenpäin. Laitetaan seuraavaksi tuo nostosylinteri tuonne paikalle. Ja joo, tuossa tein nuo nostosylinterin yläpuolen korvakottulaa vetäisin plasmalla. Plasmalla poltin ne eka tuolla pantograafilla. Ja sitten ihan rasiaporalla tai tuolla reikäsahalla porasin tuohon 51 reijät. Reijät ja nyt sorvasin siihen tuommoiset väliaikaiset holokit. Holokit ja vanhan tapin tuohon laitoin, että pääs nostamaan tuon nostosylinteri siihen roikoksiin. Letkutkin laitoin tuossa nostosylinteriin. Sen verran löytyi omista varastoista liittimiä, että sain just nuo kaksi letkua tuonne lohkoon, niin sai vetästä sen nippuun, niin päässä se pitää kuitenkin mitoittaa tuo niin kuin siinä ala-asennossa nyt se paikka. Se on niin kuin se ratkaiseva tässä hommassa, että se sylinteri niin kuin pienimmillään, niin se mahtuu kaikki kiinnikkeet olemaan ja menee tarpeeksi alas. Niin laitoin letkut, niin sai sen vetästä nyt sisälle. Nyt on taas kuormaaja alhaalla ala-asennossa. Ruveta sitä alakiinnikkeen paikkaa tuossa jotenkin nyt hakemaan. Joku kommentoikin hyvin tuossa, että ottaisi koko kuorma ja runkko eteenpäin, niin se antaisi koppiin tilaa ja vähän parantaisi ala-asentoa, että se pääsisi pikkusen alemmas, ainakin sen puolesta. Tuossa nyt mittailin vähän tarkemmin vielä noita. Se voi olla, että sitä joutuu ottamaan eteenpäin, että antaa tuohon koppiinkin vähän pelivaraa. Mutta katson nyt vielä ennen sitä tuon alasylinterin, että mikä se tässä tilanteessa on niin kuin se sylinterin alakorvakon paikka. Väliaikaisen nyt rauhan siihen, että se niin kuin tuossa fyysisesti on oikeassa paikassa tai siinä paikassa, mihin se mahtuu. Ja sitten ajaa taas ääriasentoon molempiin, että ottaako se kiinni koppiin, koska se tuossa pienosmallissakin mahtuu olemaan hyvin niin kuin suorassa, mutta kun kopin kääntää linkku, niin silloin se tulee niin kuin lähimmilleen sitä sylinteriä. Niin tuo on tosi vaikea niin kuin mitottaa muuten kuin tolleen kokeilemalla. Ja tuossa joutui jo noista, mitä äsken sanoin tehnyt, niin nuo sylinterin yläkiinnikkeen korvakot, niin niitä joutui jo rälläkällä tuossa muokkaamaan paikan päällä. Se joutui tuossa niin kuin lyhentämään jo yläpuolelta pätkän pois, se tuli niin kuin tänne asti. Se ei mahtunut se sylinteri ala-asennossa niin noitten väliin. Paksu, että se ei, niin kuin, kun näin nyt on hitsattu tähän, näin nyt on ajateltu niin kuin näiden rautien kylkeen, niin enkähän ole niin kuin jättää rakkoa sinne, niin ne nyt on, se leveys tuli niin kuin näistä, niin se ei ihan riittänyt, tuohon puoli senttiin jäi puoleltaan liian kappeeksi, niin tosiaan nyt leikkasin sitten tuosta tuon siivun pois, että se mahtuu nyt niin kuin kääntymään tuohon. Tänne ei hitsi laula eikä plasma soi. Tällä hetkellä on pörssisähkö on reilu 2 euroa ja ei ole kiinnityksiä. On hallipimmen. Ulkona on semmonen 33 pakkasta ja tässä tarken. Pakollinen vapaapäivä harrastellut. Hallissa on nyt löpölämmitin päällä ja aggregaatti pyörii sitten noihin pikkuhonneissa, on patterit sinne. Saahan pettyyn plussan puolella tämä pahin päivä. No niin, nyt se ottaa tuo korvakko kiinni tuonne, niin se meni vähän alaspäin. Ja siitä nyt mallata sylinterin alapäät. Me tein tähän tämmösen feikki sylinteri, eli tää nyt niinku, tässä on nyt pittuus sama kuin tuossa sylinterissä minimissä, tai pari milliä päälle. Tää on varmaan päälle pelattu.
Me laitan nyt tämän tuonne, niin me saan aika hyvin tällä katsottu sitä, mihin se osuu se. Saan yhden muuttujan pois, kun se pysyy tuo etäisyys nyt samana. Niin se on aika helppo sitä sitten katsoa se. Ja nämä kaksi holkkia on nyt tavallaan tarkoitus laittaa tänne reunoille tuolle, että siihen mahtuu sitten ne oikeat holokit tähän vielä kuitenkin väliin tehdä. Että tästä tulee vaan semmonen niin kuin väliaikainen sapluuna. Sapluuna, niin kun katson tällaisen paikan ja sitten mietin sen jälkeen siihen ne oikeat kiinnikket. No niin, nyt tein tämmösen ratkaisun tähän, eli siinä on 12 senttiä nyt tuossa noitten välillä pelivarra, mihin pitäisi niin kuin ne lopulliset kiinnikkeet sitten mahtuu. Ja nyt tässä on idea se, että meikahan tuon suunnitellun koron, missä se on, sehän elää tässä tälleen nyt mukavasti, niin korko kohalleen. Ja sitten hitsan näihin poikki rauvan tuohon niin kuin vaakatassoon. Ja täppään kiinni ja sitten me enää sen kääntää koneetta, että miltä se näyttää tuo muuten, että mahtuuko se. Ja sitten jos ei mahu, niin siinä on kun se on suorassa, niin ottaa täpäät irti, niin sitä voi liikuttaa niin kuin samassa linjassa sitten näette, kun se näitäkin siirrytte. No niin, nyt on väliaikaistuenta sinne hitsattu täpäillä kiinni. Eli tuohon suunnilleen asettus tuo sylinterin kulma. Sehän on niin kuin aika jyrkässä kulmassa tuonne päin, mutta tuolla se on niin kuin mitoitettu tuo, ainakin lähelle tuo pienosmalli ja se 3D-malli, että sitten nostaa myös aika ylös tuolla kulmalla sen. Jos tilanne tulisi, että pitäisi niin kuin liikuttaa tätä esimerkiksi tuonne päin ja tuota sitten noin jomminkummin päin, niin se on, ottaa täpäät irti, niin se tuo lattarautta voi sitten liikutella ja hitsata takaisin kiinni. Pitäisi mahtua tuohon alapuolelle sitten tekemään niin kuin ne lopulliset. Eli sitähän tulee niin kuin varmaan putkipalakista niin tuolta tuohon rungon päälle. Melkein samaan kulman, mitä nyt tuo sylinteri on. Sille, että ne niin kuin sylinteri mahtuu nyt väliin. Ja sitten toiset tuosta niin kuin jyrkemmällä kulmalla tuonne niin kuin alas, että pitää tuonne joku poikkipalkki tehdä. Että tässä nyt on niin kuin mietittävä vähän tässä ala-asennossa sylinterityöntä, niin sehän haluaa vaan mennä niin kuin tuonne koppiin päin, niin silloin nämä vinommat etupalkista lähtevät, niin ne ottaa niin kuin vetona melkein sen kaiken. Ja tietysti tuolla auttaa ne nuokin se pyssy, mutta sitten tässä kun yläasennossa ollaan, ja sitten kun ollaan tässä, niin edelleen sama se yrittää kipata tuonne koppiin päin. Mutta sitten tällä yläasennossa, niin se työntävä kulma on jo aika paljon enemmän tuonne alaspäin. Sitä ei tässä ole topattu millään lailla, se ei ihan näin ylös mene, mutta niin kuin ideana, että se menee tuonne päin, niin sitten tässä nämä tuet niin ottaa enemmän voimaa silloin, mitä niin kuin tässä tilanteessa. Tietysti tässäkin koko ajan niin kuin vaihtuu nämä sylinterillekin muuttuvat kuormat, kun nämä geometriat muuttuu, mutta niin kuin näin niin kuin karkeasti niin vaatii vähän eri tilanteessa niin kuin eri tavalla. Niin. Ja tässähän oli tämä aika nahkoille, että silloin kun on ihan linkussa, niin se on siitä otettu näihin, tähän pienosmalliin tuon kulma. Niin sehän on vähän loivempi, mitä näissä esimerkiksi on, tai kopissa. Tämä kääntää nyt koneen linkku ja katsoa vähän siitä sitten, että mihin se suurin piirtein ampuu. Ja ylipäätänsä, että mahtuuko tämä olemaan, kun tämähän on leveämpi, mitä se lopullinen. Että antaako tämä nyt ihan linkkuun kääntää, että kokeillaan. Nostosylinteri on nyt tuossa roikoksissa, että ei tuolla ainakaan jää renkaan alle, että pitää seurata, että tuo liikkuu mukana tuossa. Täällä ei ole kuin muutama aste lämmintä, että katsotaan jaksaako se lähteä. Tässä on tuo akku vähän huono. Oli mulla äsken laturissa se, mutta ei sitä aina tii. Muutenhan tää lähtisi ihan hyvin, mutta se tuo polttainen linja tyhjennetulta
joutuu starttamaan hetki, että se saapii pumpulle asti ainetta. Jos otti vieläkin tämä poikkipalakki kiinni. Tähän pitää nyt melkein tehdä tässä nyt paikallaan, niin on niin kahdesta pätkästä hitsata tähän vähän niin kuin kulumaan tämän tuki, että se antaa saapi tämän ottaa sitten pois. Joo, se just mahtuu. Se nyt jo vähän perrentyi tuossa, kun sammutti konne, mutta se niinku just otti tuo nurkka kiinni koppiin, kun tuolla otti tuo alarungon topparit. Se jäykin sitten, jos miettii, niin tuohon just mahtuu niin kyllä tuonne rungon etulinjaan, niin saapi tuohon. Ei ota koppiin kiinni. Mutta saa olla aika täällä eessä, että se tosissaan mahtuu. Se kopin nurkka tuolla alhaalla niin kuin elämä. Mulla oli tuossa mielessä jossain vaiheessa myös, että ottaisiin nämä nurkat tavallaan tuosta poikki. Kun näillä nyt ei sinällään ole hirveätä hyötyä, että se tulee töröttä. Että olisi ottanut jostain tuosta 45 asteen kulmalla ja pysty niin kuin vetässä, niin sieltä olisi aika paljon lähtenyt tuolta alanurkasta. Täälläkään ei sinällään ihan tuolla nurkassa sillä tilalla tee mitään, mutta teet kahto, saisiko se tehty sille, että noita ei tarvitse ottaa pois. Joo, tää niinku sinällään aika lähellä. Nyt pitää tietysti miettiä, että kun jos asia ottaa eteenpäin, niin sehän ei niinku tänne päin siirrä, vaan se siirtää niinku tuonne päin. Et niinku vaikka, kyllähän se tietysti auttaa, mutta te miten paljon siirtää, niin se ei suoraan vaikuta tuohon samalla määrällä. Ja toinen, mikä sitten täällä jos miettii, niin kuin, että tämä vielä tästä pikkusen kääntyy ja tähän tulee ovi. Tietysti tuo nurkka lähtee tuosta pois, mutta niin kuin, tämäkin ylempi. Niin, että jos tämä vielä vähän kääntyy, niin se ei ole kovin kaukana kyllä ovesta. Että nyt jos ottaisi sitä tuonne päin, niin tästä kohdasta se aika hyvin antaisi pelivarraa kyllä. Sanotaanko, että näillä mitoilla on löydetty aika hyvin ne rajat, missä se niin kuin on aivan minimissään. Että se vielä mahtuu toimimaan käännön aikana. Et sitten jos ottaa, niin kuin, ottaa huomioon sitten, kun nivelet kulluu ja kaikki muut, että siihen tulee pientä semmoista elämistä, niin se hyvin äkkiä saattaa näin kaukana tuolta yli metrin päästä tuolta nivelestä. Jos se nivelessä tulee millin kuluma, niin se on täällä äkkiä sentti, niin siinä on ihan hyvä olla vähän pelivaraa, että se ei sitten ala kaneittamaan tai sitten saa olla koko ajan vaihtamassa keskilaakereita. Että kyllä tässä nyt seuraava homma on, että me otan koko pakettia eteenpäin. En tiedä, ottaisiko se 5 senttiä. Se pelivaroja toisi aika paljon tähän, eikä nyt vielä ihan älyttömästi siirrä painopistettä poispäin. Pitää ensin tehdä hitsata tuonne näiden välille tuonne niin alapalakki. Sen kun saisi katsottu jo semmoisen palakin, mikä sinne jääpi. Tekisi semmoisen topakan, niin sen niputtaisi nuo. Periaatteessa niillä jo, sillä jo pääsisi pitkälle. Sitten ottaisi tuolta täpät pois, niin se kuitenkin näiden varassa on rungon päällä, niin se ei niin kuin alaspäin, se ei pääse. Ja sitten kun sinne alas laittaa sen palakin, niin se ei näinkään päin kyllä hirveästi niin kuin nytky. Tai no mitä se periaatteessa voi tehdä sitten, niin on näin päin liikkuu, että tai katsoa, tekisikö siihen jonkun tukiraavan tuonne pätkän, että se on niin kuin runkkoon vasten, kun se on samassa asennossa, niin
pysyisi samana niin kuin se on. Ja sitten vain jotkut tarkat mittauspisteet tehdä jo valmiiksi tuolta nyt merkata, niin kuin mistä ollaan lähetty ja että se siirtyy nyt niin kuin näin päin tasassa yhtä paljon. Sillä varmaan pärjää jo aika hyvin. Joo, nyt on 5 senttiä otettu eteenpäin tätä koko pakettia. Siihen laitoin tuommoisen poikkipalkin nyt ensin kiinni ja sitten tänne palakin päälle tämmöiset pikkuset tumpit. Tumpit vai että näkee, että se kulma on kohdalla säilynyt. Sitten mittasin niin kuin tuosta tuonne uuteen palakkiin. Ensinnäkin tuon hitsasin sen niin kuin tämän suuntaisesti. Sitten vaan katsoin, että 5 senttiä lähti pois ja siirsi eteenpäin. Se on nyt täpätty siihen. Lasket tähän aisat takaisin ja katsotaan, että onko se vielä niidenkin mukaan keskellä. Joo, keskeisesti on ainakin hyvin. Hyvin ja nyt se pikkusen meni ehkä loivempaan kulmaan. 13 senttiä nyt tuohon tapin keskelle. Vielä se tuo kiinnike tuohon meni, vaikka se tuo nyt periaatteessa pitäisi tuonne päin siirtää. Ne lattaravat antaa sen verran periksi, että se liikkuu koko paketti tuossa. Nyt siinä on vähän enemmän pelivaraa kuin 5 senttiä tosiaan liikkuu. Ennen oli tuossa nurkka, niin nyt se on tuolla tyhjän päällä. Ja nyt tästä palkista saapi tuohon tehtyä pystytuet ja sitten tuolta sitten vinotuet kanssa, että se tulee semmoinen kolmio. No niin, siinä alkaa olla hahmoteltu paikalleen nyt tämä nostosylinterin tukiraudat ensimmäiset. Eli eka otin tuolle karkkeen mitään noille putkille, toin lähelle ja sitten merkkasin tuon kuluman sinne. Sitten laitoin sen tuohon viereen täältä päin, piirsin reijän tuohon holokin mukaan. Reikäsahalla 5-1 vedin toiselle puolelle ja 40 toiselle puolelle. Sitten kopioin, tein toisen peilikuvan samanlaisen. Ja sitten nämä sorvatut holokit ainesputkesta niin laitoin tuonne sisälle. Ja sitten laitoin tuo akselin menemään sitä läpi. Ja nuo oli niin kuin nipussa tuossa vierekkäin, että ne saa niin kuin kohti suoraan. Ja sitten hitsasi ympäriinsä tämän puolen ja täältäkin tuon toisen puolen sille, että se tarttu. Laitoin pyörän puun kiilavan tuohon, että se ei mä nyt hitsitäppää tuonne sisälle. Nyt ne on tässä vaan niinku roikoksissa tämän raavan varassa. Aika hyvin se sattui tuo alapalkki arviolta tuohon, että nyt kun on koppi ihan linjassaan, että on niinku varmuuden vuoksi vielä viin tuolla liinalla tämän koneen, että se on varmasti linkussa. Kun se ei meinaa ennen kuin sammuttaa, niin vähän oikeasta, niin nyt on varmasti linkussa, niin siihen jääpi tuommoinen tasa rako tuohon tässä linkkuasennossa, kun täällä on keskellä ja tuossa on tapilla keskellä. Niin aika hyvin osuu tuo linja.
No niin, nyt on taas yksi etappi saavutettu. Aisat nousee omalla hyttyräliikalla. Joo, tuossa mitä viimeksi kuvasin, niin oli nuo pystytapit vaan tuolla niinku paikallaan. Ja siinä sitten saman tien hokasin, että ei ne mahu niin lähekkään olemaan. Se tulee ala-asennossa tuo sylinteri niin tuonne alaviisto, että se olisi ottanut tuo sylinteri kiinni niihin. Kun se on noin lähellä tappii tuo sylinteri, niin se vaatii leveyttä tuolta koko paketilta. Niitä nyt levitin molempia niin kuin saman verran, että se on keskellä. Tuohon pitää nyt vielä sorvata sitten lisää holokki, että se tuo tappi ei jää niin kuin noin pitkältä matkaa tukematta. Niin me sitten sorvan sen lisää holokkia hitsä ne tuosta reunasta niin kuin ympärissä kiinni. Ja toinen mikä sitten hokasin siinä kanssa, kun pyörittelin tätä sylinteriä, niin tässä sylinterimallissa ei ole keskilinjalla nuo letkulähet. Eli ne ampuu niin kuin pikkusen tuonne viistoon. Kun ensin mietin, että se, kun on keskellä, niin että se ei just 4 senttiä, niin se on letku mahtunut, mutta siinä nyt pitää vähän miettiä noita. Ja sitten luultavasti alapuolellehän ne pitää laittaa, mutta kun nyt ei ole tuon pienempiä noita nippoja, että ne on aika kauheita pitkiä murkuloita, niin pakko oli laittaa noin päin ylipäätänsä, että tätä pystyy testaamaan. Alas ei pysty laskemaan, kun se tuo ottaa kiinni tuohon palakki. Tässä jotkut 4-5 kulumat tai 90 kulumat jotkut tuohon käyvät, että saapii nuo lähtemään vähän eri suuntaan. Ja sitten nuo 50-50-5 seinämällä, niin tuohon kanssa äsken täppäsi, että nyt sinne vähän hitsitäpeiltä kysyttää, kun se on noiden varassa, että ei uskalla alle mennä. Jonkun verran elää, mutta nuo antaa niin kuin tosi paljon periksi vielä nuo. Et tuohon nyt pitää seuraavaksi tehdä se pystyrauta tuonne, tai vinorauta tuohon niin kuin alas, niin jospa se sillä jonkun verran jo tukevoittuisi tuo. Näyttää niin pieneltä nyt nämä rauvat kaikki näihin muihin verrattuna, kun on paksua palakkeja ja paksua lattarauttaa nuo muut. Sitten on tuo nostosylinteri niin tuollaisilla pienillä putkipalkella. Siihen pitää kuitenkin vielä sivuttaistukia tehdä noihin ja noihin, niin se kun vielä kaikki hitsataan kiinni, tuohon tehdään se tukirauta. Ja sitten tuonne laitetaan, pitää vähän katsoa ne paikat, että se mahtuu koppikääntymään. Niin jonkunlaiset vinorauvat vielä tuolta varmaan, tai vähän nyt katsoa minkälaisen tekee. Niin kyllä se siitä tukevoittuu sitten koko ajan kuitenkin. Joo, suunnitelmat on vähän selkeytynyt tuossa päässä. Ja vähän jo toteutettukin. On pakko tähän väliin kyllä kehua tämmöistä, saan vaimolta joululahjaksi, tämmöisen tulityötakin. Tämä on niin kuin selästä auki. Siinä on vaan narut täällä ja sitten niska. Tämä on niin kuin nopea tempasta päälle, kun aina vähän tuossa rälläköin. Ihan vähän ja sitten ei jaksa hallari laittaa, niin ei ole pitkän kuin työhousut sitten. Haarosta vähän ratkee, kun on kipinä suihku, niin tää on aika mukava. Hyvä. Joo, konnessen tästä nyt kun palataan, niin siellä nyt on tuonne laitettu vaakatuet. Vaakatuet ja ne niin kuin pikkuinen rako jäi tuonne, tuo niin kuin tukkeuttuu sitten tuo tuosta etulajasta tuohon vaakuputkeen. Ja sitten tähän laitoin nämä, ne ei ole vielä kiinnitetty kuin just vasta rälläkönnu, niin kohtuu monimuotoiset palikat, kun pitää kaventaa ja ylhäältä kanssa lovia tehdä, että se mahtui niin kuin just tuohon olemassa olevaan kolloon. Tai kanssa tuo kolmio sitten täyttää, tuosta niin ei paska menettu. Mutta yläpäästä se tulisi niin kuin hitsattuna, mutta sitten alapäähän pitäisi tehdä pulttikiinnitys. Että tästä on jotta hyötyy näistä pikakiinnikkeistä. Että saa sitten niinku
tuosta ja tämän pois koneesta, jos siltä tuntuu. Tuossa on tota latta mahtuu tuonne väliin, ajattelin tuosta leikata semmoisen latan ja tuohon päälle vetästä muutama pultti. Itse tässä latta tuohon. Ja sitten tältä kyljestä niin varmaan parilla pultilla vielä tuohon kylkirautta, niin se neljällä pultilla laittaa, niin eiköhän tuo rupea pysymään. Löysin tota kännykkään tämmöisen mukavan simppelin sovelluksen, millä saa näitä voimia laskettua sille niin kuin yksinkertaisesti. Niin tässäkin on nyt hahmoteltuna vähän niin kuin tuo sylinterin tuo kolmiomallinen tuki tuossa. Niin tota, tiukimmassa tilanteessa, eli se on aika lailla niin kuin tämmöisessä asennossa, kun on kuormaa. Ja niin jos miettii, että tuo sylinteri 10 tonnin tota, on niin kuin se maksimivoima. Jos se tuossa asennossa rasitetaan sillä 10 tonnilla, niin noille pystyputkille tulee noin 15 tonnin voima, niin kuin puristava voima. Ja vastaavasti sitten näille tulee 15 tonnin vetävä voima. Mutta sitten taas tota ihan yläasennossa niin ne muuttuu ja ala-asennossa, niin silloin ei nuo juuri ota ollenkaan puristusta, että se on pelkkää vetoa noilla. Kävin tuossa vähän eri tilanteita läpi, että sain nyt varmuutta vähän noihin voimiin. Että nyt kun löysin tuon tota, sovelluksen, niin siinä sai sitä kuorman suuntaa niin nopeasti muokata, niin pystyn käymään läpi niin kuin hyvin äkkiä, että mikä se on se rasittavin tilanne vaikka tämän tukiraavan suhteen, kun kävin ne kulmat läpi. Niin siinä nyt on, nämä nyt kestää vedolla tietysti ihan ok, kunhan hitsisaumat sopi pysymään. Mutta tuota, nuo pystytuet, niin ne on kyllä vähän turhan tiukilla tuossa. Totta kai se nyt on niin kuin varman päälle aina laskee, mutta tuota, kuitenkin, että pikkusen tekisi mieli tukkeen. Nämähän on niin kuin 60x40, eli se on näin päin, niin tämä niin kuin on heikompi. Niin tänne varmaan niin kuin keskelle laitan ainakin niin kuin jotakin tuki, että se niin kuin yhdistää ne. Se jäykistää tosi paljon niin kuin tässä sivusuunnassa niitä, mutta sitten tuo toisinpäin tuota, kun miettii, niin tässä tuli vähän mieleen semmoinen yöunien pelastaja, että tuolta keskinivelestä asti tästä eturungosta niin tois jonkunlaista rauttaa tuossa ja niin kuin hitsasi sen näihin. Pitää tietysti katsoa, mihin tuo koppi kääntyy, että ei maho leveellä olemaan, mutta tuossa keskellä esimerkiksi. Niin se tukisi myös tätä eturunkkoa mukavasti, kun siihen tulisi semmoista pientä tota, kun tälle sivusta katsoin, tämähän on hyvin yksinkertainen tämä eturunko, että tuolla on nivel ja renkkat on tuolla, että se on niinku palkki. Mutta sitten tuosta jos saisi semmoisen pienen tota vinotuen vielä tuonne, niin se niin kuin tavallaan auttaisi noita ja sitten varmasti myös tuota eturunkoa. Tietysti jos tekisi lattaraavasta, saisi tehtyä semmoisen monimuotoisemman, että se täällä menisi vähän ylemmässä sitten tuosta pienellä mutkalla tuonne alas, niin se tukisi noita vielä paremmin, mutta pitää sitä vähän tutkia tuossa. Nämä on nyt tosiaan nämä vaakaputket, niin ne on nyt niin kuin samassa tasossa tavallaan noiden kanssa. Kun tuossa vähän mietin, että jos siihen haluaisi joskus vähän jotta suojapeltiä laittaa, niin tuossa on nyt hyvä pinta semmoinen, mistä lähtee tekemään. Tänne tota, renkkan puolelle, niin nyt kun tämä rauta tuli tähän, tai tulee, niin tähän voisi miettiä jonkunlaisen semmoisen pellin, kun saisi tähän tehtyä. Vähän niin kuin sisälokaari, että se ei paska mene tästä tuonne niin helposti. Ja sitten jos tuo etulaajan laittaa kanssa, niin on pikkusen niin kuin suojassa nuo lialta sun muulta. Voi olla, että päätän tämän videon nyt tähän, ettei taas tule liian pitkä. Sinällään tymppii tehdä samasta aiheesta monta videoa, mutta tämä on kuorma ja ottava aikansa. Ja sinällään mukava yrittää päivittää tämä kohtuureaaliajassa, niin kun teiltä tulee hyviä kommentteja, niin
kerkeä vielä ottaa suunnittelussa huomioon tai teossa huomioon. Että joo, pitää katsoa vähän mitä tähän niin kuin jatkaa. Tässä on vähän nyt joka paikalla, nyt on vähän joka nurkalla vähän niin kuin jotta tekemistä, että ei varmaan mitään isompaa kokonaisuutta nyt on mielessä, mutta jatkan vähän niin kuin kaikkea. Yksi mikä oli tuossa mielessä, jos saisi tämän itse kuorma ja rungon nyt, kunhan nyt saa testattu nuo kaikki, kun on kiinnikkeet paremmin tehty, ottaisi kuorma ja rungon pöydälle, hitsasi nuo alapuolen tuet ja kaikki muutkin, niin kuin mitä tähän liittyy, niin kunnolla loppuun ja iskisi muolin pieleen. Samaa nuo runkokiinnikkeet ottaisi ja maalaisi. Vähän tuntuu, että oikaisen nyt tässä sen verran, että tähän, tällä hetkellä en ole laittamassa sitä hydraulista vakaajaa, enkä hydraulista lukkoa. Että ne ottaa varmasti niin paljon aikansa, niin tässä nyt olisi tavoitteena, jos tässä talven aikana tämän niin kuin muuten tehty, että tämä olisi niin kuin toimiva laite. Ja tuommoiset tekisi sitten päivityksenä vaikka tulevaisuudessa. Pääsisi niin kuin koneella työhommia vähän jo tekemään, niin jos tosiaan nyt saisi tämän kuormaajan niin kuin maalattuun ja sitten loput nuo laakerit tähän kipin puomistoon, saisi tämän kuormaajan nyt niin kuin maalattuun ja sitten kassas sen niin kuin, tavallaan niin kuin lopuilleen olemaan. Ja sitten testaisi tuossa koneessa sen vielä nuo niin kuin kippikin laittaa hydraulikat kiinni ja jos saisi tuon joystickin tuohon ja sen lohkon toimimaan, niin saisi niin kuin nekin jo tuohon tehty ja testattu. Ja se alkaisi olla sitten sen jälkeen niin kuin hommat buenos, että se olisi oikeastaan se joystick ja tämän kuorma ja nuo hydrauliikat niin kuin letkut tehdä taas ja nämä muut, niin semmoinen viimeinen oikeastaan ratkaistava asia. Pienempiä on vielä kopissa ja sähkössä ja tämmöisessä on vielä tosi paljon kaikkea pientä. Niin kuin tämmöiset isot linjat saisi sitten selville ja toimimaan, niin voi pikkuhiljaa alkaa sitten purkkaamaan Ossin konetta. Konetta, että saapi nuo rungot kaikki viimeisteltyä, hitsattua ja maalattu ja ruveta kassaamaan, mutta niin kuin tavallaan sitten sitä ennen olisi kuitenkin tämä itse nosturiosa kasattu jo viimeisille oikeilla osilla ja simmattu ja maalattu, kun se nyt on rungosta tullut pikakiinnikkeelle irrotettavissa, niin se olisi silleen kätevä, kun sen saisi irti ja sitten ei tarvitsisi kuin loppukoneet tehdä ennen. Mutta katsotaan, miten tässä hommat etenee nyt. Ties, katsellaan. Moro.